Taitaa pelottaa pikku poikaa. Tommosilla. Ei kukaan pelkä tommosta vittu, kellä ees ikinä seis. Koko ajan vaikka vittu impotentti. Gringo ei. Mitä ittoa? Tää pikku Joonas rupee haastaa isoi poikii. Okei. Okay. Suomen mieluummin löytää turpaa. Joo. One shop. Tää jätkä luulee olevansa se juttu, mut se ei oo. Introt otettu suoraan Google's templatella. Oh, fuck! What the fuck me doing? Jonne. No. Nyt se itkee tuolla, kato, kun se on niin kahteellinen. Kick me, please. Joonas. Tää on sun viimeinen päivä. Sun tuhotaan tänään. No, isä on viimeinen päivä. Joo. Okei. Okay. Miksi aina lisää toisten isiä asioita? Eikö sulla ole omaa? Viimeksi kun tarkistin, sulla ei ollut omaa. Sulla ei oo. Otat intro suoraan Googlesta. Siis oota sun vuoro! Oota sun vuoro! Kikkaa mua koko ajan. Niin, se on sulla ihan oikein. Otetaan nyt se rap battle. Ei niin, videolle kun räppän. Joo, no niin. Mä räpän täällä. Okay. Nyt ne hiljaa, niin alku vaan. Tää on rap battle, älä rupee. Mä sees. Okei. Kohta tää tulee, Joonas. Joonas, sun ei tarvi mua pelätä. Vaikka kohta mä rupeen sua sellättää. Sä luulet olevas joku maailman paras. Niin, mutta totuus on, että sä oot aivan paska. Otat aina introi suoraan Googlesta. Miksi et oota sun omaa vuoro? Onks sä oikeesti? Joo. Joonas, sun ei tarvi pelätä näitä riimejä. Vaikka sä näytät vähän hiireltä. Kun sä juokset, mä tuun sun perässä. Ihan niinku maisin terästä. Joo. Tää hiiri luulee olevansa jotain. Vaikka oikeesti sillä ei oo isä edes. Aina puhumassa toisten isistä. Vaikka sä oot osa isisiä. Ei. No niin, sun vuoro. Tiedätkö, mitä kuulostaa joku rekka pakittaa? No niin, haloo, haloo. Oi vittu. Miten on mennyt päivä? Ihan hyvin. No tähän asti hyvin. Mitä tapahtui sitten? Sinä. Miten niin mä tapahuin? Saatana, ikinä saattaa ottaa rauksa. Aina kun saatana hinkuvintia, niin tulee vaan vittu siihen viereen, mussi. Älä nyt! Miksi sä oot aina niin vihainen oikeesti? No vittu, kun aina tuut pilaa kaiken, hyvä romanttisen illan. Nukuuko sä koskaan, tai syökkä koskaan? Vittu, ainakin, vaan vittu ainakin enemmän kuin sinä. Sillä vähän vaikuttaa. Tuu vitun baseball, mä oon tullut pakin siellä. Jätkä aina jää. Vittu täältä. Varmaan. Ei oo nukkunut kahteen päivään, ihan vihasena aina. Sinä et oo nukkunut ikinä, saatana. Tuu anarkisti kommunisti. Ite täällä vedään metripizza. Ite vedään kilometripizza. Mustana. Mustaa pizzaa vedään täällä. Niin, tuut sä kohta komppia. En mä seessä. Hyvä. Sä oot Silver 3, mä tulisin kärrää sut muutenkin. Joo joo vittu, toho uskoo, kun sun isä äsken. Eikö sä älä toi sitten isät oikeesti? No koska sinä saatana hinkinkin. Myy vittu ku vauva täällä. Niin oot pieräsitko? En, mitä hittoo. Mä lisäsin tähän yhden jätkän. Voi vittu.